Tänään on eka päivä Orlandossa. Ja tänään on luvassa yhteistä jotain ohjelmaa ensin täällä isolla villalla. Sitten vapaa-aikaa me käydään varmaan kaupassa ja tehdään kaikenlaista, mitä tarvii tehdä. Ja sitten illalla on vielä iltapalaveri. Oliko meillä muuta tänään yhteistä ohjelmaa? Ei. Mut täällä ollaan. Niin lopetetaan tosi hienosti, koska meitä ennen sekoiltiin. Nyt on toi meidän yhteinen verryttely ohi ja kulmisten vaihto. Ja nyt lähdettiin autoilla syömään ja shoppailee ja varmaan käydään Walmartissa ostaa ruokayksiköitä ja kaikkea. Onks Sylviä täällä? Syömään! Kun niinku nelki tällä tavalla. 20 minsaa. Jep. Siellä menee. Tosiaan Walmartista tultiin kotiin. Ja paljon ostoksia. Hei! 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 Vlogia! Moi! Maki jalkasi yhtäkkiä vaan oli ja itse idä sitten lähti. Hei, miksi varpaatte? Your one middle toe. It's like... Kelle sä kirjoitat? Mä kirjoitan Nitalle. Mitä te teette? Kirjoitetaan nimmareita, paneeli. Wow. Vain faneille, nimmareille. Okei. No. En. Oikeesti. Joo.